Tästä tuli tämmönen pieni extempore video, kun tulin vaihtamaan tämmöstä kalvopainesäiliötä, joka oli mennyt rikki niin eräälle asiakkaalle, niin hän tuli siinä vaan yhteydessä sanoneeksi, että kun tää on tämmöinen kesäasunto, minkä ovat vanhemmilta perineet ja eivät ymmärrä näiden järjestelmien päälle yhtään mitään, niin mä ajattelin, että nyt on semmoinen älyttömän hyvä kohta tehdä tämmönen pieni extempore opetusvideo, että näyttää mitä tämmöisessä omakotitalossa tai maalla olevassa omakotitalossa tai kesäasunnossa voisi olla järjestelmiä. Semmoinen nopea yleiskatsaus, mitä ne on, että ainakin tietää sitten mistä puhutaan, jos pitää jollekin soittaa, että tarvitsee apua, niin käydään tässä läpi ihan muutamia tämmöisiä värkkejä, mitä tämä pitää sisällään ja mikä kaikkien niiden tarkoitus on. Ehkä se on helpointa lähteä siitä, että mistä vesi tulee talon sisälle. Ja kuten painesäiliöstä näemme, tämä on siis kiinteistö, jossa on oma kaivo ja pumppu. Ja koska pumppu ei ole täällä sisällä, voidaan vain päätellä siitä, että kyseessä on jonkin sortin uppopumppu tai porakaivo. Eli vesi tulee sisään tästä oikeanpuolimmaisesta johdosta. Se voidaan päätellä siitä, kun vesi tulee sisään, niin tässä ensimmäisenä on tämmöinen suodatusjärjestelmä. Eli tässä on tämä suodatusjärjestelmä. Tällä hetkellä siinä ei syystä tai toisesta ole yhtään suodatinpatruunaa, kuten näkee, että vesi on vain tuolla, että tässä pitäisi olla molemmissa semmoinen lankapatruuna tai vastaava suodatin, mikä ottaa semmoiset epäpuhtaudet pois, mitä kaivovedessä voi olla. Se ei varsinaisesti vettä suodata, mutta se ottaa niitä epäpuhtauksia pois, mitä voi moskaa olla putkissa kaivossa tulla sisään. Se on tämmöinen mielenkiintoinen kytkentä, jonka periaatteen selostan myöhemmin, mutta jatketaan tästä eteenpäin. Eli vesi tulee siis tuolta noin, menee suodattimen läpi, siinä on sulku, siinä on takaiskuventtiili, eli kun se vesi pääsee tästä ohi, niin takaisku pitää huolen siitä, että se ei enää tule tänne takaisin päin, jos vaikka tuota suodatinta vaihdetaan. Vesi tulee tästä sitten tähän painesäiliölle, vesiölle, niin kuin tätä kokonaisuutta sanotaan. Tämä laatikko tässä on painekytkin, eli se mittaa sitä veden painetta, että kun veden paine menee tarpeeksi matalalle, niin se antaa pumpulle viestin, että pumppu käyntiin, ja sitten kun se paine nousee tarpeeksi korkealle, niin sitten se ilmoittaa, että pumppu kiinni. Normaalitapauksessa alaraja on 2 baaria ja yläraja 4 baaria, niin kuin tässä näkyy, että on pysähtynyt 4 baariin. Sitten tästä pumpulta on haara. Tässä on venttiili, millä on suljettu. Se lähtee muoviputkella tässä tapauksessa todennäköisesti tuonne autotalliin kautta varastorakennukseen. Yksi haara kylmää ja toinen haara menee tästä eteenpäin, niin tämä rykäilemä täällä on jakotukki ja tästä se vesi jakautuu sitten vesipisteille ympäri taloa, missä niitä on vessanpöntöt, hanat, suihkut ynnä muuta. Ja kuten huomataan, tämä kylmävesi tuolla, mikä on siis tuolla takana, ja tuosta lähtee kylmävesi taloille, tuosta se menee tämän varaajan sisälle, niin tässä se syöttää varaajalle kylmää vettä, se lämpenee sieltä ja sitten tämä itse lähempänä oleva putki on se lämmin vesi, mistä se tulee lämmitettynä ja yhtä lailla menee kaikki takaisin talolle. Ja jos halutaan tietää, mitä täällä lämminvesi varaajan sisäpuolella on, se ei kummempaa, mutta tämän loukun saa yleensä aika helposti auki. Pientä väkivaltaa käyttämällä, se lähtee nykäisemällä vähän mallista riippuen. Otamme luukun pois. Ja sisällä nyt ei sen kummallisempaa putkitöiden kannalta ole. Vesi tulee sisään. Siinä on sekoitusventtiili. Siellä on myös varoventtiili, mistä nuo putket. Tuo putki tuossa menee kaivolle. Ja niin kuin tässäkin on varoventtiili tässä vesiöjärjestelmässä, niin hukkaputki on johdettu tuohon kaivolle.
varsinkin varaajan tapauksessa, niin se tiputtaa aina silloin tällöin muutaman tipan vettä, että sitä ei tarvitse säikäyttää, että se on täysin normaalia. Jos halutaan säätää, kuinka kuumaa vettä tulee varaajasta talolle päin, niin täällä on tämä säätöventtiili. Tämä siis säätää sitä veden sekoitussuhdetta, että jos sitä haluaa varaajassa itsessään kuumentaa sitä vettä, niin vähän varaajasta riippuen, niin siellä on semmoinen kytkin, että kuinka kuumana se vesi täällä varaajassa on. Tässä tapauksessa näkyisi olevan tuolla kytkin on täällä pohjassa, josta sitä lämpöä sitten pystyy säätämään. Semmoinen 60-65 astetta on aika hyvä pitää sitä. Eli normaali tilannehan on tämä. Ja vesi tulee täältä pumpulta. Ja tämä venttiili, vaakatasossa se on auki. Vesi virtaa tästä suodattimien läpi ja tämän venttiilin läpi ja menee talolle. Sitten jos näitä suodattimia halutaan huuhdella, niin käännetään tämä talolle menevä venttiili kiinni ja sitten käännetään tämä venttiili kiinni ennen suodatinta. Ja tämä venttiili, mikä äsken oli kiinni, niin se avataan nytten. Eli me estetään sen veden kulkusuunta, miten se äsken oli, että se menee tästä läpi, niin nyt se vesi tuleekin tätä yläkautta tähän. Ja koska tämä venttiili on kiinni, täällä on sitten tämä huuhteluventtiili, sanotaan sitä semmoista. Kun tämä avataan, otan tolleen varovasti, niin se veden kulkusuunta on nyt tuota putkea pitkin, tuohon, ja se menee niin kuin vastavirtaan mitä yleensä, ja tuota kautta tyhjentyy kaivoon tai mihinkä se on kytkettykään. Eli tällä voidaan niin kuin sitä suodatinta tosiaan huudella ja pestä ilman, että sitä irrotetaan näistä kupeistaan pois. Ja sitten kun huuhtelu on omasta mielestään tarpeeksi tehty, niin ei muuta kuin suljetaan tämä hana ja avataan nämä muut. Ja tämä on sillä selvä. Ja tälleen toimii vastahuuhtelujärjestelmä tämmöisessä suodattimessa. No niin, eli tässä on siis tämä yleiskatsaus, mitä täällä näkyy, kun ovesta tulee sisälle. Putkimiellähän tietenkin tämä kaikki on itsestään selvää, mutta maalikolle ei välttämättä niin